haluaa olla siinä? No, tässä on Sannu Sutinen ja tää on mun hakemus Summit Suomeen. Ja tässä on mun pieni perhe. Tyttö nimeltä Torsti ja sitten Luka, minun 6-vuotias poika. En mulle 6 vielä. No kohta oot. Ja piti kertoa joku semmonen matkamuisto tai retkimuisto, mikä on jäänyt mieleen, niin ehkä semmonen niinku, mikä kertoo musta, että kun mä oon vähän tämmönen ehkä höppänä. Onko äiti höppänä? No ei. Ei, no, hyvä, että sä oot vielä sitä mieltä, mutta siis me oltiin tossa ex-poikaystävän kanssa Thaimaassa vaeltamassa, katsomassa auringonlaskua semmoiselle vuorelle ja me oltiin kiivetty sinne monta tuntia sinä päivänä ja oli aika kuuma ja oltiin väsyneitä ja mietittiin, että ehditäänkö me edes katsoa sitä auringonlaskua, että ehtiikö se laskea, kun me ollaan vielä kävelemässä sinne vuorelle. Ja sitten me päästiin sinne vuorelle ja istuttiin alas ja alettiin odottaa siinä, että se aurinko laskee. Ja siellä oli ehkä 4 ihmistä meidän lisäksi siinä koko paikassa. Ja mä istuin siihen alas ja semmoisen naisen viereen, joka oli juuri ottanut tatuoinnit tähän molempiin jalkapöytiin ja sillä oli vielä ne kelmutkin siinä jaloissa. Ja totesin sitten silloiselle poikaystävälle, kun katsoin sitä tatuointia, siinä oli 2 semmoista kompassia molemmissa jalkapöyissä, että onpa kyllä harvinaisen rumat tatuoinnit. Siis lipsahti vaan suusta. Vaikka mullakin on paljon tatuointeja ja ikinä tatuointeja ei saa kommentoida, mutta kun oli pitkä päivää väsynyt ja vähän näin, niin lipsahti suusta, mitä ajatteli. Ja sitten se nainen kääntyi ja oli silleen, että hei, kiitti tosi paljon. Ja sitten mä olin, että mikä tuuri voi olla, että jossakin Thaimaan viidakossa, missä on 4 ihmistä meidän lisäksi, niin ne 2 oli sitten suomalaisia. Että tämmöisiä niin matkamuistoja mulla olisi paljonkin, kun on vähän semmoinen hönö, että sattuu ja tapahtuu. Mutta ne on niitä parhaimpia muistoja ja niitä voi aina tälleen muistella, että mitä onkin käynyt. Mutta ottaisin kovasti, että pääsisin taas johonkin reissuun, kun nyt tämä YH-arke ei ole kyllä mahdollistanut, että ihan hirveästi pääsis mihinkään. Mutta jos tähän ohjelmaan pääsisin, niin lähtisikö äiti voittamaan? Joo. Toivottavasti nähdään Summit Suomessa.